Tällä viikolla ne vihdoin alko, ne kuntapuolen palkkaneuvottelut. Esillä on ollut se, että sairaanhoitajat, perushoitajat ja monet muutkin kuntapuolen naisvaltaisten alojen liitot vaativat palkkatasa edistämiseksi suurempaa palkankorotusta kuin mitä teknologiateollisuuden ja teollisuusliiton sopimuksessa on sovittu. Itse suhtaudun sympaattisesti ymmärryksellä ja kannustuksella näihin vaatimuksiin. On aivan selvää, että eivät pelkästään sairaanhoitajat ja perushoitajat, vaan myös esimerkiksi kirjastonhoitajat, lastenhoitajat, lastentarhaopettajat, sosiaalityöntekijät, tavalliset opettajat ovat eräänlaisessa palkkakuopassa, kun näiden naisvaltaisten alojen palkkoja verrataan miesvaltaisten teollisuuden, vientiteollisuuden palkkoihin. Se vanha kysymys kuuluu, miksi paperikoneen hoitamisesta on maksettava selvästi enemmän kuin ihmisen hoitamisesta. Onko se oikea? No ei se ole, varsinkin kun koulutus on huomattavasti lyhyempi. Pääministeri Marin on sanonut, että hänellä on ymmärrystä ja sydäntä näille, näiden naisvaltaisten liittojen vaatimuksille ymmärrystä ja sydäntä, mutta onko rahaa? Nythän sen tietää jokainen, että kuntapuoli on niin surkeassa jamassa, että rahaa ei siellä ole. Mutta onko valtiovallalla rahaa? Voiko valtio lisätä kuntien valtionosuuksia tässä tarkoituksessa? Minä väitän, että valtiolla on rahaa kuntapuolen naisvaltaisten alojen muita suurempiin palkankorotuksiin. Mitä tarkoitan? Tarkoitan sitä, ja nyt käytän Annika Saarikon, Pia Viitasen oppostioaikojen mielisanaa. Käytän sanaa arvovalinta. Tarkoitan siis sitä, että tässä on kyseessä arvovalinta. Jos ja kun hallitus, Rinteen Marinin hallitus, on päättänyt laittaa yli tuhat miljoonaa euroa vuodessa uusiin valtion menoihin, niin aivan hyvin osan tästä panostuksesta olisi voinut laittaa ja voisi laittaa näihin hoitoalan ja vastaavien alojen palkkojen korottamiseen. Tai kun annetaan yli 2 miljardia vuodessa asumistukea, joka lähinnä valuu sinne asuntosijoittajien hyväksi, niin sekin raha voitaisiin käyttää järkevämmin. Tai kun tulonsiirtoja on päätetty korottaa tällä vaalikaudella jo tähän mennessä yli 220 miljoonaa euroa vuodessa, niin sekin voitaisiin käyttää. Mun pointtini on siis se, että valtiovalta ei voi sanoa, että sillä ei ole rahaa, koska kyse on siitä, miten asioita priorisoidaan. Onko pidetty tärkeämpinä niitä menoja, mitä nyt on laitettu lisää, vai pidettäisiinkö tärkeämpinä näiden alipalkattujen naisalojen palkkojen korottamista? Sanon vielä vihreille, kun heidän mukaansa käytetään miljardeja vuodessa ympäristölle haitallisiin ympäristö- ja yritystukiin. Niin miksei niitä miljardeja käyttää sitten tänne, jos sellaisia miljardeja on olemassa? Tämä on mun pointti, periaatteinen pointti. Valtiovalta ei voi sanoa, ettei sillä ole rahaa, koska kyseessä on viime kädessä siitä, miten asioita priorisoidaan, eli arvovalinnasta. Ei muuta. Moi.